Pimpain kautta. Jeesus. Hei, parta jäi tonne. Sähköteikki. Jäikö? Jäikö? Tää on yksi kietti kaula ympäri. Silloin ei karkaa. Ei tappaa. Hei, se tukehtuu. Älä oli tiukalle. Sitä me ottaa ilmaa hanurista pois. Eikö sillä ole nyt tupla kiinnitys tuossa leuassa? Tai tuo vanha tikku on tuolla. Eihän se silloin Tää karkaa. painopiste on pikkasen hassusti. Haluatko sä vai Pitääkö laittaa painoa? Pysyisikö se? Noniin. Kyllähän se pysyy, kun se on... Pitää nojatuoli kalibroida. Toi vielä tosta. No. Joo. Pitää laittaa. Ei se nyä. Katsotaan, että se on liikkumaton. Ei se kalibroitu vasta sitten kun mä painan. Mä paan akun. Joo, pistä vaan. Hetki, että se käynnistyy. Joko se lentää? Kohta. Lähteekö se siitä niinku? Ei. Ei tiedä. Kalibroin sen. Lennäks sä? Sä varmaan lennät. Mä voin lentää. Sä sen osaat. Lähdetäänkö sä vai lähdet mä? Mä voin ottaa tälläkin lehmän lennä. Voi vittu siis. Hoppukingin tarra ja Se on pimpattu. Tää on niinku Cow-lifting challenge. Ei vittu. Tää on Cow-lifting challenge eikä mikään hätä bear. Ei vielä saa. No, nyt se taas aktivoi. Se on nyt hiukan taaksepäin. Kallista hiukan taaksepäin. Vielä. Nyt on 0 vuotta. Joko? Joo. Korjauksia vaan. Ennakoivia korjauksia. Älä käännä häntää poispäin. Se perä ei oikein toimi. Oi! Onneksi sulla oli airbagi.